Tervetuloa helmikuun valtuuston kokoukseen. Ensin muistamme kunnallisneuvos Topias Kotiniemeä hänen arvokkaasta pitkästä urasta ja kuinka meiltä on yksi neuvonantaja poissa. Pidämme hiljaisen hetken. Istukaa. Topiaksen paikka pidetään tänään tyhjillään, sitä koristaa kynttilä ja Topiaksen muistokuva sekä tuommoinen aaltovaasi kukkasineen. Todetaan kokouksen läsnäolijat. Läsnä 51 valtuutettua. Poissaolostaan ovat ilmoittaneet seuraavat valtuutetut: Riina Brufors, Alisa Hyytiäinen, Petri Pekkola, Riitta Klemola, Tero Flink ja Joona Mielonen. Ja heidän tilalleen on kutsuttu seuraavat varavaltuutetut: Sami Kirjavainen, Matti Koski, Pentti Välipakka, Sanna Saikkonen, Tiina Mikkonen ja Seija Piipponen Pekkola. Ja mainittakoon vielä, että Topiaksen poismenon johdosta Olli-Pekka Brunila nousee varsinaiseksi valtuutetuksi ja hän on myös läsnä tänään. Ja jotta ei menisi pelkäksi suremiseksi, niin on myöskin ilmoitusluontoinen asia, että valtuustomme ryhmän puheenjohtaja Riina Brufors on eilen saanut tyttövauvan. Todetaan kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus. Siirrytään pykälään 15, pöytäkirjan tarkastajat. Vuorossa ovat valtuutetut Riku Pirinen ja Päivi Pirtilä. Käykö Riku? Entä Päivi? Siellä. Valitaan Riku Pirinen ja Päivi Pirtilä pöytäkirjan tarkastajiksi. Käsittelyjärjestys, pykälä 16. Ehdotus on, että hyväksytään listan mukaisena. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten hyväksytään listan mukaisena. Siirrytään pykälään 17. Laina Kotkan asunnot osakeyhtiölle ja päätösesitys on paperisessa listassa sivulla 8. Ja päätösehdotuksen kuuluu, että valtuusto hyväksyy 2,4 miljoonan euron lainan myöntämisen Kotkan asunnot Oy:lle yllä olevan esittelyn ja ehtojen mukaisesti. Avaan keskustelun. Valtuutettu Kekkonen, Olli, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Katselin näitä Kotka-asuntojen rahoitusta tässä ja Kotka-asunnothan on hakenut suoraan kaupungilta lainaa tässä monta vuotta. Vuonna 2019 oli muistaakseni niin, että haettiin vain takausta. Tämä on sinänsä jännä juttu. Kotkan asunnot kuitenkin toteuttaa kunnan lakisääteisiä velvollisuuksia, eli sosiaalista asuttamista ja tällaista. Ja me ei ihan hirveästi saada tietää, että minne nämä rahat käytetään. Onhan täällä toki kaiken näköistä tilinpäätöstä ja kaikkea muuta, mutta etukäteen kun näitä rahoja laitetaan, että jos me periaatteessa, jos verrataan, että Kotka-asunnot ei olisi yhtiö, vaan se olisi erillinen lautakunta, niin me pystyttäisiin ihan toisella tavalla vaikuttamaan siihen. Mutta
mitähän mun piti sanoa, nyt tuli ihan oikosulku. Oikosulku, niin täällä on tosiaan tämä kohta, että onko päätös linjassa kaupunkistrategian kanssa ja päätöksellä tuetaan kaupungin elinvoimaisuutta, niin tähän kohtaan olisin halunnut vähän enemmän tarkennusta siitä, että kuinka sillä tuetaan esimerkiksi sitä, että Kotkan kaupungin asunnot olisi edullisempia kuin mitä vuokramarkkinoilla, nyt se on päinvastoin, ja kuinka sillä tuetaan sosiaalista asuttamista ja asumisen laatua. Kiitos. Kiitos Olli. Seuraava puheenvuoropyyntö, valtuutettu Sipakov. Samuli, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Tosissaan vähän samaa kuin valtuutettu Kekkonen tuossa. Eli mulla ei ole mitään henkilökohtaisesti sitä vastaa eikä ryhmälläkään, että emo toimii niin sanottuna konsernipankkina tyttärille. Sehän on ihan ok ja sehän on molempien etu. Mutta kun täällä esimerkiksi liitteessä lainahakemus, siinä liitteessä sanotaan, että laina käytetään peruskorjaushankkeiden rahoittamiseen, jotka yhtiön hallitus on hyväksynyt vuoden 2023 investointiohjelmaan, niin ainakin minä haluaisin ja perussuomalaiset ryhmänä haluaisi jatkossa, jos tällaista tyttärien investointia lähdetään rahoittamaan joko sitten lainalla, suoraan lainalla tai takauksin, niin tarkempaa selvyyttä siihen, että mihin sitä rahaa käytetään, kun Kotka on muutenkin täysin ylivelkainen, niin kuin tuossa taannoin eräs johtava viranhaltija mainitsi, muistaakseni 2 kertaa vielä samassa lauseessa, niin pitäisi vähän tietää tarkemmin, minne sitä rahaa myönnetään. Ei muuta, kiitos. Kiitos Samuli. Seuraava puheenvuoropyyntö, valtuutettu Virtanen. Sami, ole hyvä. Kiitoksia arvoisa puheenjohtaja. Minulla ei ole mitään sitä vastaa, että valtuustolla on enemmän tietoa käytettävissä, mutta sen verran nyt tästä Kotkan asunnoista haluaisin nyt lausua ja muistuttaa, että se on kuitenkin meillä merkittävä omaisuuserä, mitä meillä tässä meidän konserniyhtiössä on, ja kun tietää heidän liiketoimintaansa, että he tarjoavat vuokra-asuntoja, eli ovat kiinteistöbisneksessä mukana, ja tiedetään, että kiinteistöjen arvo eivät säily, ellei niistä pidetä kunnossa tai niitä pidetä kunnossa, niin siinä mielessä on ihan perusteltua, että tämän kaltaisella yhtiöllä on olemassa investointisuunnitelma nimenomaan asuntojen ja kiinteistöjen perusparannukseen. Siinä mielessä tämä on erittäin tervetullutta, että meidän yhtiö, kiinteistöyhtiö, vuokrataloyhtiö pitää omaisuudestamme huolta. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten valtuusto hyväksyy 2,4 miljoonan euron lainan myöntämisen Kotkan Asunnot Oy:lle yllä olevan esittelyn ja ehtojen mukaisesti. Päätän keskustelun. Siirrytään pykälään 18, riskienhallintapäällikön viran lakkauttaminen ja lakimiehen viran perustaminen. Päätösehdotus kuuluu, että valtuusto päättää 1. Lakkauttaa talousyksikköön sijoittuvan riskienhallintapäällikön viran vakanssi numero 8189810001 28. päivä helmikuuta 2023 alkaen ja perustaa lakimiehen viran hallintoyksikköön 1.3.2023 alkaen. Avaan keskustelun. Valtuutettu Hyyryläinen. Antti, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Ensin ihan kiitokset nyt pois siirtyvälle riskienhallintapäällikölle, että hyvin hoidetusta työstä kaupungin eteen, ja tietysti tämän päätöksen mukaan, vaikka se kuulostaakin, että riskienhallintapäällikön virka lakkautettaisiin, niin ei sen hallintaa lakkauteta. Että tässä on tästä uudelleen organisoinnista kysymys, mutta se mikä tässä on erittäin tervetullutta on tämä lakimiesresurssin kasvattaminen. Eli tämän päätöksen myötähän kaupungin lakimiesresurssi noin 50% niin kuin työajallisesti kasvaa. Ja tässä nyt sitten pakko muistuttaa, että edellinen valtuusto melkein päivälleen 4 vuotta sitten, 2. helmikuuta 2019, niin tasapainotti Kotkan taloutta muun muassa sellaisella päätöksellä, että 1 lakimiehen virka lakkautettiin. Ja silloin Vasemmistoliiton valtuustoryhmä vastusti tätä päätöstä muun muassa samoin perustein, joilla nyt perustellaan tätä uutta lakimiesresurssin tarpeellisuutta, eli siitä, että ostopalveluina lakimiespalvelut voi tulla
jopa huomattavasti kalliimmaksi kuin niin, että ne hoidetaan talon oman henkilöstön kautta. Ja silloin vasemmisto tosiaan hävisi rutkasti tuon äänestyksen, että suurin osa edellisestä valtuustosta oli sitä mieltä, että tämä on oiva tasapainotuskohde, jollaiseksi se nyt ei sitten oikein osoittautunut. Mutta toivottavasti tämä nykyinen valtuusto on sitten viisaampi tässä ja myöntää tämän uuden viran perustamisen. Kiitos. Kiitos Antti. Seuraava puheenvuoropyyntö, valtuutettu Van der Steen. Ilari, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut. Sinänsä tämä esittelytekstissä on kuvattu hyvin tämä tarve organisaation virkanimike muutoksille. Ja hyvä on myös tietysti se, että tästä toisesta lakimiehen palkkauksesta ei aiheudu lisäkustannuksia. Muutama seikka kuitenkin, kun puhutaan näinkin massiivisesta asiasta kuin riskienhallinnan sisäinen tarkastus siinä osana, niin muutama punainen lippu, mikä pitää ottaa huomioon mielestäni. Eli tämä riskienhallintapäällikön toimenkuvahan on ollut selkeä, ja aina kun selkeää toimenkuvaa aletaan hajauttamaan kautta jakamaan, niin siinä on omat riskinsä. On hyvä tästä riskienhallinnan yhteydessä puhua. Kun niitä hajautetaan muille toimijoille, useimmille toimijoille, niin siinä on omat riskinsä. Toivotaan, että tässä on nyt selkeä prosessi näiden vastuualueiden jalkauttamiselle koko vastuualueketjulle, kun näitä tehtäviä kuitenkin tässä jaetaan. Ja sitten tietysti kysymys siitä, että mikä on tämä riskienhallinnan ja sisäisen tarkastuksen tila tässä muutosvaiheessa, kun keskeisiä henkilöitä on nyt vaihtunut ja uusia tulemassa tilalle, niin näin tärkeä momentti ei varmaan voi kovin kauan olla missään käymistilassa, vaan tämä täytyisi niin kuin hyvin nopeasti saada tämä prosessi käyntiin näiden uusien toimijoiden ohella. Tämmöisiä huomioita vaan. Kiitoksia. No, kiitos Ilari. Seuraava puheenvuoropyyntö, valtuutettu Rauhala. Jouko, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, niin kuin valtuutettu Hyyryläinen totesi, niin riskienhallinnan uudelleenorganisoinnistahan tässä on kysymys. Ja jos ja kun ymmärsin oikein, mitä Van der Steen tuossa äsken totesi, niin huolena on se, että nyt kun tätä riskienhallinnan vastuuta jaetaan, niin että kokonaiskoordinaatio kuitenkin säilyy, ja sen tulee siis säilyä, ja näin olen ymmärtänyt, säilyy suunnitellulla turvallisuuspäälliköllä. Kuitenkin mikä tässä on erityinen vahvuus on mielestäni se, että tämä antaa vastuualueille ja meille Kotkan kaupungille mahdollisuuden jalkauttaa ja viedä sitä riskienhallintavastuuta osaksi operatiivista johtamista, minne se kuitenkin viime kädessä kuuluu. Siis tätä peräänkuulutettua valvontaa ja hallinnointia unohtamatta. Hyvä uudistus tässä tilanteessa. Kiitos. Kiitos Jouko. Seuraava puheenvuoropyyntö, valtuutettu Virtanen. Sami, ole hyvä. Kiitoksia arvoisa puheenjohtaja valtuutettu Van der Steenille. Niin ihan lyhyesti vaan, niin kaupunginhallitus tulee myöntämään täyttöluvan tehtävään heti, kun tämä valtuuston päätös on tullut lainvoimaiseksi. Seuraava puheenvuoropyyntö, valtuutettu Pardi. Juhan, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Mikrofoni päällä nyt taitaa olla. Kyllä riskienhallinta on johtamisväline ja siinä mielessä ehkä tiiviimpi yhteistyö kaupungin johdon kanssa sujuisi kaupungin lakimiehen lisäyksenä. Pikemminkin pidän tätä uudistusta hyvänä ja kannatan ehdotusta. Kiitos. Kiitos Juhan. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja. Päätän keskustelun tähän. Ja keskustelun yhteydessä ei ole tullut muutosesityksiä, joten valtuusto päättää. Kaksiosainen päätösehdotus. 1. Lakkauttaa talousyksikköön sijoittuvan riskienhallintapäällikön viran 28.2.23 alkaen. Ja 2. Perustaa lakimiehen viran hallintoyksikköön 1.3.2023 alkaen. Siirrytään pykälään 19. Asemakaava Kaukola, Pohjoinen, kaava numero 0720, asemakaavan hyväksyminen. Päätösehdotus kuuluu. Valtuusto päättää hyväksyä Kotkan kaupungin
18 kaupunginosa Kaukolaa, osia kiinteistöstä 285-408-2-37, 285-408-2-13, 285-408-3-45 sekä 285-408-4-76 muodostuvan ensimmäisen asemakaavan Kaukola Pohjoinen kaava numero 0720 kaupunkirakennelautakunnan esittämällä tavalla sekä nähtävillä olleesta kaavaehdotuksesta saatuihin lausuntoihin ja palautteeseen laaditut vastineet. Avaan keskustelun. Ensimmäinen puheenvuoropyyntö valtuutettu Saikkonen. Sanna, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Arvoisat valtuutetut, halusin ensimmäisenä kiittää kaupunkisuunnittelua tästä kaavan valmistelusta ja erityisesti siitä, kun on kuunneltu noita alueen asukkaita ja tehty sitten sen pohjalta myös muutoksia. Ja tosiaankin alueella on kyllä vetovoima, että siitä voin kertoa ihan tällaisia lähestulkoon omakohtaisia kokemuksia siitä, miten talojen ovilla käydään kyselemässä ja pimpottelemassa ovikelloa, että myytkö talon meille. Ja en sitten voi kuitenkaan olla käyttämättä nyt tätä tilaisuutta hyödyksi ja mainita tästä Kokoajatiestä, mitä sitten jatketaan sinne uudelle kaavoitutellu asuinalueelle, niin olemassa oleva Kokoajatiehän on, niin kuin Kymen Sanomien taannoisessa kyselyssäkin sitten nousi niin kuin Etelä-Kymenlaakson yhdeksi huonoimmaksi näistä kelirikkoteistä. Niin haluan vaan sitten tässä vielä tuoda esiin sitten sen, että kun päästään rakentamaan sitä, tai jos päästään, niin hoidetaan sitten koko Kokoajatie kuntoon. Kiitos Hanna. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Elo. Jari, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. On hieno huomata, että kerrankin yhdessä ollaan tässä päätetty uusi koulu sinne. Ainoa kunnallinen palvelu, mikä pitäisi olla joka kylillä, pitää sitä vetovoimaa. Ja on hieno huomata, että kaupunki kehittää aluetta kaavoittamalla sinne asuntoja. Niin kuin tuossa edellisessä puheenvuorossa todettiin, niin varmaan houkuttelee porukkaa. Kerrankin voi olla niin kuin iloinen ja tyytyväinen, no ainahan sit ollaan, mutta tämän asian puolen, että kyliä kehitetään sen alueen ihmisten arkipäiväistä elämää. Kiitos. Kiitos Jari. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Almgren. Mikko, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Todella hieno päätös ja muistamme hyvin ajan, kun tuo Pihkoon koulu oli vaakalaudalla, rakennetaanko sitä vai ei. Ja hieno, kun valtuusto silloin päätti, että se rakennetaan, vaikka oli kyllä äänenpainoja, että siellä ei lapsiperheitä muodostu eikä lapsia synny, mutta nythän se on hyvä mahdollisuus ja niin kuin valtuutettu Sanna Saikkonen sanoi tuossa, jos kerran ovella käydään kysymässä, että myytkö talon, niin tilanne on aika hyvä ja tämä on ihan maltillinen, tämä on 4,73 hehtaarin määräala ja 12 kappaletta erillispientalojen tontteja, joten ei myöskään mikään ylimitoitettu, eli erittäin kannatettava hanke. Kiitos valmistelijoille. Kiitos Mikko. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Paananen. Jani, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Tämä on tosiaan hyvä asia, että kaavoitetaan uusia tontteja uuden koulun läheisyyteen ja tässä se huomataan, että pieni kyläkoulu, niin sillä on vetovoimaa. Olihan se itselläkin yksi tekijä, kun tuonne Kymin perukoille muutti, että siellä oli koulu, ei ole enää, mutta näillä mennään. Mutta yksi, mitä tässä huomasin, että edelleenkään ei ole lapsivaikutusten arviointia tehty, että jos jossain vaiheessa näissä etenkin koulujen läheisyydessä tehtävissä asioissa otettaisiin sekin asia selville ja selvitettäisiin, niin olisi aina parempi. Kiitos. Kiitos Jani. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Montonen. Tiina, ole hyvä. Kiitoksia arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Tästä kaavasta voi olla iloinen Kotkassakin, kun tällä hetkellä päiväkoti- ja kouluverkkoa selvitellään, niin tämä on oiva esimerkki siitä, että voidaan toimia myös niin päin, että tietylle alueelle, missä koulussa on tilaa, niin sinne kaavoitetaan uusia tontteja. Ja toivotaan, että ne täyttyvät pian.
Kaukola-Pihkoon alue on hienoa aluetta, luontoa on paljon lähellä ja myöskin palvelut ihan hyvin saavutettavissa. Kiitos Tiina. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Eerola. Juho, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Yhdyn oikeastaan kaikkiin näihin mielipiteisiin, mitä tässä edellä on kuultu ja alleviivaan erityisesti valtuutettujen Paananen ja Elo puheenvuoroja. Molemmat tulee kyliltä, joissa tällainen perinteinen kyläkoulu on lakkautettu, Huruksela ja Tiutinen. Ja tämä todistaa tosiaan sen, että kun aluetta kaavoitetaan ja kehitetään, niin silloin sinne muuttaa väkeä, kun koulu laitetaan kuntoon, niin silloin siinä tulee myös vetovoimaa sinne alueelle halutaan muuttaa, niin kuin nyt on nähty. Mutta sitten nostan yhden uuden aspektin, tai ei mitenkään uutta, vaan sellaisen, mikä on tässä valtuustossa olisi kuultu monta kertaa aikaisemmin. Muistelen, että oma ryhmä on joskus menneinä vuosikymmeninä, ja voi olla, että vasemmistoliittokin saattoi olla, en muista ihan täsmälleen, mutta että on tehty valtuusto-aloitteita siitä, että tuolta Kymijoen yli, silta yli Synkän virran saataisiin aikaiseksi, eli tuolta Koivulan puolelta, silloin kun Koivulan koulu lopetettiin ja suunniteltiin lopetettavaksi, mitä edelleen pidän siis virheenä, että näin tehtiin, niin sitten virisi semmoinen ajatus, että tuo Koivulan kylä ikään kuin yhdistettäisiin tuohon Pihkoon ja Kaukolan alueeseen jonkunnäköisellä sillalla ja sen ei tarvitsisi olla minun näkemyksen mukaan sellaista kävelysiltaa kummosempi, vastaavanlainen, mikä on Lankilan ja Korelan välillä, niin se mahdollistaisi sitten sen, että Koivulan puolelta nämä lapset ja lapsiperheet, mitä siellä asuu, niin pääsisivät käymään uutta Pihkoon koulua. Nykyisinhän he käy Kymin kartanon koulua, jonne on niin kuin Linnuntietä pidempi matka kuin mitä olisi tuohon Pihkooseen, että tällaisen ajatuksen taas pistä vireille. Kiitos. Kiitos Juho. Eikä muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten päätän keskustelun. Ja päätösesitys, joka oli hyvin pitkä, tulee valtuuston päätökseksi. Siirrytään pykälään 20, uuden varajäsenen valinta kaupunkirakennelautakuntaan. Ja päätösesitys kuuluu, että valtuusto nimeää kaupunkirakennelautakunnalle uuden varajäsenen jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Avaan keskustelun. Valtuutettu Rauhala. Jouko, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, esitän Tonja Paanen tilalle kaupunkirakennelautakunnan varajäseneksi Natalia Rask. Ei muita puheenvuoropyyntöjä ja ehdokkaita riittävä määrä, joten Natalia Rask nimetään kaupunkirakennelautakunnan uudeksi varajäseneksi jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Siirrytään pykälään 21, uuden varajäsenen valinta tarkastuslautakuntaan ja ympäristölautakuntaan. Ja päätösehdotus on kaksiosainen, että valtuusto nimeää tarkastuslautakunnalle uuden varajäsenen jäljelle olevaksi toimikaudeksi. Avaan tästä keskustelun. Valtuutettu Sipakov. Samuli, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Valtuustoryhmämme esittää tarkastuslautakunnan uudeksi varajäseneksi Maritta Tinkanen sekä Oota hetki. Tämä oli kaksiosainen päätös. Ehdokkaita riittävä määrä, joten valtuusto päättää nimetä tarkastuslautakunnan jäljellä olevaksi kaudeksi uuden varajäsenen, jonka nimi on siis Maritta Tinkanen. Ja sitten valtuusto nimeää ympäristölautakunnalle uuden varajäsenen jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Avaa keskustelun. Kiitos puheenjohtaja. Ei ole pyydettyjä puheenvuoroja. Pitäisikö sun pyytää? No täällä. No niin, valtuutettu Sipakov, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Olin siis liian nopea kerrankin. Kyllä, tai minä liian hidas. Valtuustoryhmämme esittää ympäristölautakunnan varajäseneksi Soile Suursoho. Kiitos. Ehdokkaita riittävä määrä, joten valtuusto nimeää ympäristölautakunnan uudeksi varajäseneksi jäljellä olevaksi toimikaudeksi Soile Suursohon. Pykälä loppuun käsitellään. Sitten pykälä 22, käsittelemättömät. Luin ensin käsittämättömät, mutta on niitäkin ehkä osa. Käsittelemättömät valtuustoaloitteet.
Ehdotus kuuluu, että valtuusto merkitsee tiedoksi valtuustoaloitteet, joita ei ole käsitelty loppuun vuoden 2022 loppuun mennessä. Lisäksi valtuusto toteaa Juho Eerolan kaupunginvaltuustossa 1.2.2021 pykälässä 14 tekemän aloitteen koskien omaishoitajien pääsemisestä työterveyden piiriin loppuun käsitellyksi kyseessä olevien asioiden siirryttyä hyvinvointialueen vastuulle. Avaan keskustelun. Ensimmäinen puheenvuoropyyntö valtuutettu Kekkonen. Olli, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Valtuustoaloitteethan on siitä jännä juttu, että meillä roikkuu niitä vielä täällä vuodelta 2017 ja kaupungin hallitus on antanut niille määräajan, että täälläkin on aloitteita, kaksi aloitetta, jotka olisi pitänyt olla valmiita, tai siis olisi pitänyt vastata niihin jo vuonna 2017. Ja täällä esittelytekstissähän sanotaan myöskin, että samalla on ilmoitettava, mihin toimenpiteisiin niiden johdosta on ryhdytty. Itse päätöksessä ei sitä lue, mutta sehän lukee näissä valtuustoaloitteissa, että on annettu tämä määräaika. Mutta nyt mun mielestä valtuuston tehtävä on vaatia sitä, että näihin vastataan määräajassa, jos näille on kerran määräaika laitettu. Jos kaupungin hallitus laittaa määräajan, niin eikö se ole velvoittava vastata siihen määräajassa. Ja täällä on paljon sellaisia aloitteita, mihin voisi vastata hyvinkin nopeasti. Esimerkiksi tuosta kun me selaan, niin mun tekemä aloite vuodelta 2018 liikuntapaikkojen osoitteiden merkitsemisestä. Siihen olisi helppo vastata, merkataan tai valmistellaan tai ei merkata ja piste, ja se olisi sillä ohi. Nämä on tosiaan niin tärkeitä nämä valtuustoaloitteet. Valtuusto on kaupungin ylinpäättävä elin, ja jos täältä tulee aloite ja se on 5 vuotta käsittelemättä, niin se on aika loukkaavaa valtuutettuja kohtaan. Kiitos. Kiitos Olli. Pidän lyhyen puheenvuoron siitä, miten näissä on menetelty ja miten on menetelty aiemmin, mutta voin sanoa, että tällä hetkellä tilanne valtuustoaloitteiden käsittelyssä on huomattavasti parempi kuin esimerkiksi joku 10 vuotta sitten. Meillä saattoi olla 10 vuotta vanhoja aloitteita käsittelemättä. Nyt tilanne on parempi ja uskon ja tiedänkin, että kaupunginhallitus ja kaupunginhallituksen puheenjohtaja on kiinnittänyt tähän asiaan erityistä huomioita ihan viime aikoina. Ja uskon, että tilanne tulee tästä paranemaan ja pidetään tätä asiaa siis yllä ja silmällä myöskin. Kiitos Olli huomiosta. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Eerola. Juho, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Tosiaan, niin, kuten mainitsittekin tuossa, niin sain alle viikko sitten sähköpostia valmistelijalta, jossa kerrottiin, että tosiaan tämä valtuustoaloite omaishoitajien pääsemisestä työterveyden piiriin, jonka just sattumalta ennen edellisiä kuntavaaleja tein, niin siihen onkin jo annettu vastaus lähestulkoon vuosi sitten. Ja nyt siitä sitten tuli mulle tieto, että oli annettu. Että vähän tavallaan hienoa, että siihen oli vastaus annettu, mutta että olisi jotenkin kuitenkin toivonut, että se olisi sitten tullut tänne tietoa jo aikaisemmin, että tämmöinen, ja kun kerran siellä lautakunta on hyvää työtä ja tehnyt ja näin ja käsitellyt tätä, niin miksei se olisi sitten mennyt eteenpäin, että olisi tullut tätä kautta tännekin tietoa. Hyvä, että se on nyt mennyt sitten Kymsotelle ja sitten hyvinvointialueelle siitä eteenpäin, niin asia varmaan sitten sitä kautta tulee kuntoon, eli ehkä ei tule. Mutta niin tämä on, mitä puheenjohtaja kuitenkin sanoi tästä, niin se on ihan totta, että enää ei, silloin kun olen itse täällä joskus aloittanut, niin täällä oli peräti viime vuosituhannelta vanhimmat aloitteet, että enää ei ole 1900-luvun aloitteita, että vähän on menty parempaan suuntaan. Kiitos Juho. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Sipakov. Samuli, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Tässä on kaiken aikaa äänes, mutta vaalit lähestyy. Ei vitsi. Tosissaan tuohon valtuustotoverin Olli Kekkosen puheenvuoroon sen verran, että ollaan meidän ryhmässä tosissaan kiinnitetty huomioon siihen, että näihin aloitteisiin ei välttämättä vastata määräajassa, ja pitää muistuttaa, että virkamiehethän toimii virkavastuulla, ja myös rikoslaissa on säädetty rangaistavaksi virkavelvollisuuden laiminlyönti yhtenä virkarikkeenä. Mutta kiitokset tosissaan kaupunginhallituksen puheenjohtaja Sami Virtaselle, taitaa olla
suurimmalta osalta hänen ja sitten näiden nuorten uusien virkamiesten ansiota se, että näitä aloitteita käsitellään hyvinkin pikaisella aikataululla. Siellä ei ole 10 vuotta vanhaa, mutta siellä on vuodelta 2017 näkyy olevan vielä, eli 6 vuotta sitten jätetty aloite käsittelemättä. Mutta mä oon ymmärtänyt, että tässä kokouksessa voi vetää aloitteen virallisesti pois, niin laitoin just äsken Sailalle sähköpostin toi D377 vuodelta 2021, veän sen pois, eli valtuusto aloitettiin Uutisen pysäköintialueen valaistuksesta. Sinne on tullut tolppa ja 2 valasinta jo varmaan 1,5 vuotta sitten, ja olen tämän vetänyt jo pois, mutta sitä ei pysty näköjään vetämään kuin täällä. Nyt vedän ton aloitteen pois, se on hoidettu, eikä tarvitse vastailla siihen. Kiitos paljon. Kiitos sähkövalvoja Ilpo Rinteelle, hänhän sen taisi sinne hommata. Kiitos. Kiitos Samuli. Kiitos myöskin siitä, että otit tänne esille. Mutta oliko niin, että sinne oli tullut 2 valopylvästä, vaikka pyysit vain 1, niin onko se huono asia vai hyvä? Okei, asia selvä. Kiitos. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Suomi. Minna, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Vähän jaan samaa ajatusta kuin valtuutettu Kekkonen, että tuntuu jotenkin, että vähän niin kuin katsotaan Ylen, jos valtuutetut tekee aloitteita. Se on kuitenkin meidän työväline tehdä niitä aloitteita. Ja jos vuodelta 2017 roikkuu, niin onhan se toki parempi kuin se, että ne on 10 tai vuosituhannen verran vanhoja. Mutta kyllä mun mielestä pitää niihin sen verran paneutua. En minä usko, että kukaan, vaikka olisi mitkä vaalit tulossa, niin tehtailee niitä kuitenkaan ihan niin kuin huvikseen. Että valtuutetulla on joku oikea vilpitön ajatus kuntalaisten hyväksi, kun niitä aloitteita tehdään, niin toivoisi, että ne käsitellään niin kuin määräajassa. Väkisin tulee mieleen, että mikähän on kuntalaisaloitteiden tilanne, mutta siitä ehkä emme saa tarkempaa informaatiota. Kiitos. Kiitos Minna. Tein pikaisen laskelman tuossa, niin tässä ajassa 2017-2022 on tehty 196 aloitetta ja niistä on käsittelemättä 44. Että kyllähän siellä on myöskin käsitelty niitä aloitteita. Ihan hyvää tahtiakin varmaan. Ja meille, jotka on pidemmän aikaa valtuustossa istuneet, niin tämä listahan näyttää hyvältä. Monen silmään tämä saattaa näyttää huonolta, mutta tämähän on mennyt paljon eteenpäin tässä vuosien varrella. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Hyyryläinen. Antti, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, ja puheenjohtaja aivan oikeassa siinä, että onhan tilanne parantunut sitten heikoimmista vuosista. Mutta sinänsä valtuutettu Kekkosen puheenvuoro, siihen on helppo yhtyä, että se on kuitenkin todella tärkeä oikeus tehdä näitä aloitteita, ja valtuusto on se ylinpäättävä elin, niin tietysti pitäisi olla prioriteettilistalla korkealla niihin vastaaminenkin, mutta en tiedä sitten, että onko ongelma priorisoinnissa vai meidän kaupungin henkilöstöresurssissa, koska aika usein se vastaus on kuitenkin virkahenkilöiltä se, että ne on aikaa vieviä ne aloitteisiin vastaukset, ja työtehtäviä muutenkin on aika paljon. Et en tiedä sitten, että kummasta on kysymys, resurssista vai siitä, että ei priorisoida niitä aloitteisiin vastauksia sitten tarpeeksi korkealle. Sellainen yksi huomio tein tuossa kuitenkin, että jos sitten me poliitikot itse ehkä voimme vähän vaikuttaa siihen aloitteiden määrään, niin on siinä, että kun tuollainen keskiarvoaloitteiden määrä muina vuosina oli 27,8 aloitetta per vuosi, niin sitten kun sattui kuntavaalivuosi, niitä tehtiin 57. Niin politiikkaa aloitteella toki saa tehdä, mutta ehkä ei kampanjointia niin paljon. Kiitos. Kiitos Antti. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Pirinen. Riku, ole hyvä. Niin, puheenjohtaja. Tuossa kun katsoo, että minne valtaosa noista käsittelemättömistä aloitteista suuntautuu, niin on kaupunkirakennelautakunta, joka on ymmärrettävä kaiken näköistä teknistä ja kaavoituksellista asiaa. Niissä edistetään niillä aloitteilla, mutta sitten kyllä ymmärtää, ettei se kaupunkisuunnittelu tai tekninen puoli välttämättä kaikki niihin ei vastaa. Siellä on isoja kokonaisuuksia, jotka pitää valmistella tässä rinnalla. Ja, että sitten se on sen määräajan miettiminen, voisi veikkaa, että onko se tietysti hyvä, että aloitteen saisi nopeasti vietyä eteenpäin ja vastattua siihen, mutta sitten se on jostakin pois. Niin täytyy valtuuston varmaan sitten siinä talousarviokokouksessa miettiä, että missä ne resurssit on, minne, jos tämä on niin kuin prioriteettina korkea. Siellä on yksi oma minun
nimiin merkitty aloite, mutta et siinä minusta puuttuu, siinä pitäisi lukea se ynnä muuta, niin kuin joissakin muissa, että siinä oli yli puolet valtuustosta silloin allekirjoitti sen valtuutettu omalla nimellään, niin voi tarkistella sitten jossain kohtaa sitten tekstin muotoa. Kiitoksia. Kiitos Riku. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Kriinari. Leena, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja ja hyvät läsnäolijat. Muistelen, että jossain vaiheessa tämän valtuuston alkukautta niin puhuttiin siitä, että aloitteissa olisi hyvä keskustella ensin asianomaisen virkamiehen kanssa ennen kuin lähtee tekemään sitä aloitetta, jotta saisi vähän taustatietoa siitä, että onko jo vireillä olevia asioita ja sitten kannattaako sitä tehdä. Mä olen yrittänyt sitä itse noudattaa ja saanut aika monta vastausta niin, että ei ole tarvinnut tehdä aloitetta. Mutta tässä listassa oleva vihreiden valtuustoryhmän aloite sähköautojen latauspisteiden lisäämiseksi on juuri sellainen, jossa en kysellyt virkamiehiltä etukäteen ja se on tullut jo vastauksena bumerangina takaisin. Eli tähän on vastattu. En tiedä, miksi se on vielä täällä listalla. Eli sen voisi poistaa. Eli se on toi 25.4.2022 ja pykälä 77. Kiitos. Kiitos Leena. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Virtanen. Sami, ole hyvä. Kiitoksia arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. On tarkalla korvalla kuunnellut tämän keskustelun ja Esan kanssa, kaupunginjohtajan kanssa, tehdään taas sotasuunnitelma siitä, että miten saadaan tätä listaa lyhennettyä ja erityinen kiitos valtuutettu Kriinarille tästä muistutuksesta, mitä keskustelua olemme käyneet tämän valtuustokauden alussa. Se on just näin, että kun syttyy itsellä lamppu päässä, että nyt on hyvä ajatus, niin kannattaa ottaa yhteyttä siihen virkamiehen, kun tuolla meidän tietämättämme tapahtuu paljon hyviä kehityssuuntia ja asioita rullaa tuolla meidän taustalla, niin se oma lamppu on saattanut syttyä jonkun muunkin päässä ja se asia on jo etenemässä. Kiitos Sami, eikä muita pyydettyjä puheenvuoroja. Keskustelun yhteydessä on poistettu muutama valtuustoaloite, jo tässä esittelytekstissä mainittu Juho Eerolan aloite vuodelta 2021, eli omaishoitajien pääsemisestä työterveyden piiriin, se huomioidaan pöytäkirjassa. Sitten Samuli Sipakovin valtuustoaloite Karhulan alueen valo-opastetuista, Tiutisen pysäköintialueen parkkipaikan valaistuksesta. Joo, se poistetaan sekä sitten vihreiden valtuustoryhmä oli saanut vastauksen tähän sähköautojen latauspisteen lisäämiseksi. Eli ne huomioidaan sitten päätöksessä tai pöytäkirjassa. Eli valtuusto merkitsee tiedoksi valtuustoaloitteet, joita ei ole käsitelty loppuun vuoden 2022 loppuun mennessä ja noilla huomioilla, mitä äsken mainitsin. Ja sitten onkin nopea vastaus valtuustoaloitteeseen, eli vastaus valtuustoaloitteeseen hallintosäännön muuttamisesta. Ja päätösehdotus on, että valtuusto merkitsee tiedoksi yllä olevan lausunnon vastauksena valtuustoaloitteeseen hallintosäännön 16 luvun 3. pykälän muuttamisesta. Avaan keskustelun. Valtuutettu Van der Steen, Ilari, ole hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja. Ja taisin kiittää jo siinä käsittelyvaiheessa arvovaltaista ja älykästä valtuustoa tästä yhteisestä päätöksestä. Siinä selkeästi ymmärretään, että meidän on turha omaa sananvapautta rajoittaa muun muassa hallintosäännöillä ja hienoa, että meni läpi. Ja sitten kun muistetaan vielä se sananvapauden tuoma vastuu, niin tämä on hyvällä tolalla tämä meidän valtuustotyö. Kiitoksia. Kiitos Ilari, eikä muita pyydettyjä puheenvuoroja. Joten valtuusto merkitsee tiedoksi yllä olevan lausunnon vastauksena valtuustoaloitteeseen hallintosäännön 16 luvun 3. pykälän muuttamisesta. Listalta on muut asiat käsitelty. Nyt on vuorossa valtuustoaloitteet, eli pykälä 24. Avaan keskustelun. Valtuutettu Kekkonen, Olli, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Mulla on tämmöinen valtuustoaloite, joka on vähän Kouvolasta kopioitu. Olen ollut tästä erääseen kaupungin työntekijäyhteydessä, joka on vastannut vähän tämän tyylisistä hommista aikaisemmin.
Ja enkä toivo tähän kovin pitkää vastausta. Mulle vastaukseksi riittää se, että hyvä idea, huono idea tai pohditaan. Ja ei tarvitse työaikaa sen enempää käyttää, mutta siis valtuustoaloite koskee sitä, että valtuutetuille otettaisiin Kotkasta omat kummialueet, vähän niin kuin Kouvolassa on kummikylät, mutta tehdään sitä vaan Kotkan näköinen. Kiitos. Kiitos Olli. Aloite lähetetään kaupunginhallituksen valmisteltavaksi. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Bruus. Marianne, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Valtuustoaloite. Vuorohoitoa taattava myös alkuluokkaikäisille. Sain eräältä äidiltä, joka nyt jo murehti asiaa, vaikka on vielä pari vuotta aikaa siihen, kun lapsi aloittaa koulun. Kotka on vuorotyöläisten kaupunki. Meillä on satamaa, teatteria, teollisuutta, iso sairaala ja monissa kunnissa ymmärretään vuorotyön haasteet ja myös sen, että nykyään perheet on hyvin erilaisia, ei ole tukiverkkoja ja harva työ sijoittuu sinne 8 ja 4 välille. Ja tokaluokkalainen on vielä ihan liian pieni pärjäämään yksin iltoja, mutta vuorohoitoa ei ole saatavilla. Eikä voida pitää ratkaisuna, että vanhempien pitää irtisanoutua tai vaihtaa paikkakuntaa tämän takia. Monet työt kun eivät anna mahdollisuutta vaihtaa päivätyöntekijäksi, jos se työ on ilta- tai yötyötä, tai vaikkapa joku taiteilija-ammatti, missä menee illat. Ja päiväkodeissa on kuitenkin mahdollista pitää lapsia virikehoidossa, mutta ensisijaisesti paikat pitäisi turvata työssäkäyville vanhemmille, vaikka nyt onkin kysymys kouluikäisistä jo. Niin mietittiin sitä, että onko Kotkan arvojen mukaista ajaa työntekijöitä pois kaupunkeihin, joissa vuorotyötä arvostetaan, tai allekirjoittaako kaupunkimme sen, että 7-vuotias on jo kyllin vanha pärjäämään illan yksin kotona. KD-valtuustoryhmä toivoo asian selvittämistä, koska muuttotappiokuntana meidän olisi ajateltava strategiankin pohjilta asiaa niin, että tämäkin seikka olisi huomioitu. Lapsimyönteisyys ja perheiden viihtyvyys on tärkeää Kotkan kaupungille. Kristillisdemokraattien valtuustoryhmä. Kiitos Marianne. Valtuustoaloite lähetetään kaupunginhallituksen valmisteltavaksi. Ja seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Almgren. Mikko, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Valtuustoaloite Kotkan toripaikkojen hintojen laskemiseksi markkinapäivinä. Tietojemme mukaan osa torikauppiaista ovat kokeneet Kotkan torin markkinapäivien maksut kalliiksi. Pieni paikka 40 €, iso paikka 80 €. Varsinkin nämä niin kutsutut pienmyyjät miettivät, kannattaako markkinoille tulla lainkaan, jos myyntikate ei ole riittävä ja jäädään tappiolle. Siinähän monella myös matkoista kysymys. Ehdotamme, että kuukausimarkkinoiden paikkojen hintoja lasketaan puoleen nykyisestä. Näin saadaan torille myös enemmän kauppiaita sekä myyntiä. Kertaluonteiset myyjätkin voisivat tulla myymään tuotteitaan, kuten leivonnaisia, käsitöitä ja kirpputoritavaraa, ottamatta isoa riskiä tappion syntymisestä. Ja tämä mahdollistaisi esimerkiksi koululuokkien rahan hankinnan ilman pöytävuokrasta aiheutuvaa isoa kulua. Varsinkin kesäaikaan hintojen lasku vilkastuttaisi myös torielämää ja lisäisi yhteisöllisyyttä kaupungissa. Hintojen puolittamisesta johtuva arvioitu talousarviovaikutus näyttäytyy toki ensin hieman negatiivisena, mutta tässä on huomioitava, että torimyynnin sekä torimyyjien lisääntyminen toisi Kotkan kaupungille jopa enemmän tuottoa ja varsinkin positiivista talousalue- ja imagovaikutusta. Kristillisdemokraattien valtuustoryhmä. Kiitos. Kiitos Mikko. Aloite lähetetään kaupunginhallituksen valmisteltavaksi. Ja vielä yksi aloite ja puheenvuoropyynnön on tehnyt valtuutettu Hasu. Johanna, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja ja valtuutetut. Aloitteen nimi on Kotkan kaupungin vanhan kirjastoauton lahjoittaminen Ukrainan koululaisten tueksi. Ukrainan sodan alkamisesta on 24.2.23 kulunut vuosi ja sodan päättyminen ei ole vielä näköpiirissä. Sodan aikana Venäjän toimesta on tuhottu valtava määrä siviili-infrastruktuuria. Kouluja, kirjastoja ja muita oppimiseen liittyviä kohteita on tuhoutunut. Luovutus nähdään samalla kotkalaisten osoittamana henkisenä tukena ja myötäelemisenä vaikeassa Ukrainan tilanteessa. Kotka on saamassa uuden ja modernin kirjastoauton. Vanhalle kirjastoautolle ei ole esitetty jatkokäyttöä.
Aloitteen tekijät esittävät, että Kotkan kaupunki yhdessä opetustoimen ja maahanmuuttopalvelujen kanssa alkavat valmistelemaan vanhan kirjastoauton lahjoittamista Ukrainaan. Vanha kirjastoauto tulee olla luovutushetkellä huollettuna ja varusteltuna tarvittavilla oppimisvälineillä ja avustustarvikkeilla. Aloitteen tekijät Johanna Hasu ja Sami Ristiniemi. Kiitos Johanna. Kiitos. Aloite lähetetään kaupunginhallituksen valmisteltavaksi. Asiat valtuuston listalta on käsitelty ja aloitteet myöskin kuultu, joten kiitän valtuustoa tästä kokouksesta ja tästä arvokkaasta tunnelmasta, minkä me olemme tänne tänään luoneet. Kiitos.